katsotaan millä tavalla on skautattu Rinne, kun Statkos tulee. Ja vie kiekon maaliin. Kyllähän lopulta kiekon maaliin siitä saa. Valko-Venäjää vastaan loistavasti nosti rystypuolelta kattoo. Saa nähdä mikä on Immosen ratkaisu nyt. Mies on pelannut hienon pelin ja sitten tulee ratkaisu. Ja onpa komea maali. Kerta kaikkiaan komea maali Jarkko Immoselta. Sitten Martin Saint-Louis. Pistenpörssin ykkösmies. Pikkusen kiekko karkaa. Ja ei se paljon häntä hetkauta. Saman tien tällä menee sitten jo Sami Kapanen, joka ei ampunut rankkareita, mutta ampuu nyt ja ampuu ohi. Yksi tämän ottelun Kanadan hahmoja ottaa hurjan vauhdin ja Rinne tulee vastaan ja Spezza tällä kertaa Rinne onnistuu torjunnassa kyllä. Ja ruutu näyttää sitten, sieltä lähdetään verkkaisesti ja hitaasti ja katsotaan mikä on ottava miehen ratkaisu, no sehän on maali! Jarkko Immonen, Jyppe keskushyökkäjä aloittamassa, pistäpä Jarkko nyt kiekko sitten häkkiin samalla tavalla kuin äskenkin. Se antaisi meille etulyönnin, mikä on Rolosonin tilanne ja Roloson pystyy tämän tilanteen peittämään. Nyt Immonen yrittää ratkaisua ja Roloson torjuu. Ja ratkaisua yrittämään Derek Roy, siellä käytetään 4 pelaajaa, Derek Roy tulee, Buffalo mies tulee ja siinä oli pehmeä ratkaisu kyllä. Siinä oli pehmeä ratkaisu ilman muuta. Siitä tulee Jarkko Ruuto, kylmän viileästi ottava mies tulee jälleen ja saa nähdä vieläkö hän voi onnistua siinä. Onnistuu! Jarkko Ruutu lyö toisen maalin rankkarin kilpailussa. Martin Saint-Louis, tässä on ratkaisun paikka. Mitä tekee Saint-Louis? No hän tekee maalin. Nyt Saint-Louis kouluttaa Pekka Rinnettä myöskin oikein isän kädestä. Kolmannen kerran Jarkko Ruutu ampumaan rankkaria. Jos kolmas kerta vielä onnistuu, niin silloin sopisi jo toivoa, että Suomi voittaa tämän ottelun ja Ruutu! Ei se nyt enää onnistu kolmatta kertaa sitten. 2 rankkaria tyylikkäästi molemmat samaan paikkaan rystytä yläkulmaan. Mikä on viimeinen ratkaisu? Pekka Rinne ja Rinne nappaa. No niin, nyt nappaa Rinne tyylikkäästi haltuunsa. Isohannes voisi liipaista vaikka kunnon lämäri siitä nyt, että saadaan vähän viihdykettä peliin. Ja Hyvönen tulee kiekko pomppii ja Hyvönen uittaa sen näyttävästi ohi Wayne Rolosonin. Olipa siinä jälleen näyte. Paine tässä tilanteessa kun Pekka Rinne on vastassa. Stamkosin laukaus ja hän jyräyttää ohi. Ja se tietää sitä, että Suomi ottaa arvokkaan voiton rankkareilla. Ja ratkaiseva pelaaja, ratkaiseva ampuja rankkareissa oli Hannes Hyvönen.